Hei, miten voin auttaa? Olen Sirpa Ylimutka. Olen sopinut tapaamiksi täksi päiväksi. Olen huolokuuloinen. Merja Permi, ole hyvä, istu alas. Teillähän ei ole täällä tiedossa ilmoitussilmukkaa. Ei valitettavasti ole. Pärjäätkö ilman sitä? Kyllä pärjään tällä lailla näin, kun on hyvä katsekontakti. Ja luen huulilta. Hienoa. Äänteeksi, voisitko sammuttaa tuon radion? Tausta meillä vaikuttaa kuulemista. Totta kai. Laitoksen kanssa tekemästä tutkimusta. Tässä olisi nyt tämä omakotitalo, mistä on ollut puhetta. 3 makuuhuonetta ja keittiö. 110 neliötä. Siinähän on se värävä takkakin. Kyllä. Ja pesuhuone ja sauna on remontoitu viime vuonna. Tuo tontin koko vähän mietityttää. Siinä voisi olla vähän enemmän neliöitä. Se on kuitenkin rauhallisella alueita, eikä naapurit ole ihan lähellä. Onnistuisiko näyttö vaikka tiistaina 1? Uskoisin, että aika sopii. Sovitaanko niin, että otan vielä yhteyttä tänään myöhemmin? Käykö aika myös myyjälle? Sopiihan se. Laitatko tekstiviestin? Puhelimessa puhuminen on vähän hankalaa. Jos kiinnostun asunnosta ja teemme kaupat, niin tilaan kirjoitustukilun paikallisesti seuraavaan tapaamiseen tänne toimistolle. Varmistan, että olen kuullut ja ymmärtänyt oikein kaikki kauppoja teistä. Sovitaan niin. Kiitoksia oikein paljon. Kiitos sinulle. Nähdään tiistaina. Hyvää viikonloppua. Kiitos samoin.